tervetuloa mukaan. Mahtavaa matematiikkaa ja Instagram-filterit on tänään meillä ohjelmassa. Mä olen Saara Lehto Helsingin yliopiston tiedekasvatuskeskuksesta ja mä olen tänään tässä luennon juontajana. Tämä luento on osa mahtavaa matematiikkaa teemaviikkoa ja tämä on meidän ensimmäinen Lumakeskus Suomi-verkoston järjestämistä kahdesta teemaviikon virtuaaliluennosta ja näiden lisäksi eri alueelliset lumakeskukset järjestää paljon muutakin ohjelmaa. Tämä mahtavaa matematiikkaahan on pyörinyt nyt jo koko syksyn ihan koko Suomessa ja tiivistyy nyt tällä viikolla monenlaisena toimintana ympäri maata ja näin virtuaalisesti. Ja erityisesti nyt tämän viikon torstaina 5.11. juhlitaan kansallista mahtavaa matematiikkaa päivää. Eli pidetään ainakin silloin matematiikan lippua korkealla ja kannattaa tsekata ne oman lähialueen mahtavaa matematiikkaa tapahtuvat ja virtuaaliset mahikset silloin, että mitä on tarjolla. Ja sen verran, että meillä on tässä tälläkin luennolla mukana yläkoulu- ja lukioluokkia ja myös muita osallistujia ihan ympäri Suomea eri puolelta. Ja toivotaan, että saadaan hyvä virtuaalinen yhteys meille aikaiseksi tähän. Meillä on koko tämän luennon aikana tuo chatti päällä, eli seurataan, että mitä sinne kirjoittelette. Ja jos haluatte kysyä ja kommentoida vaikka ihan tässä luennon aikanakin jotain, niin reippaasti sinne vaan chattiin kysymyksiä ja huomioita, niin nostetaan niitä tästä keskusteluun sitten tarpeen mukaan. Ja varataan myös sitten sinne luennon loppuun semmoinen 10 minuuttia kysymyksille. Eli nyt kannattaa miettiä kaikki, mitä olet aina halunnut kysyä matematiikasta ja muut askarruttavat kysymykset, kun meillä on huippuluennoitsija täällä paikalla vastaamassa. Ja tosiaan luennoitsijanahan meillä on täällä tänään professori Samuli Siltanen Helsingin yliopistosta. Osalle saattaa Samu olla hyvinkin tuttu nimi, jos olette seurannut vaikka Samun tiedekanavaa YouTubesta. Jos ei vielä ole tuttu juttu, niin ehkä tämän luennon jälkeen käytte siellä tsekkaamassa. Mutta päästetään nyt luennoitsija ääneen, nimittäin meillä on sen verran mielenkiintoinen aihe. Vapise Insta, näin teet oman filterin matematiikalla. Ole hyvä, Samuli. Kiitos paljon. Mä aloitan tästä jakamalla tämän ruudun ja mennään tänne kalvojen pariin. Ja tosiaan kiitoksia tästä mahdollisuudesta, hirveän kiva puhua matematiikasta täällä mahtavaa matematiikkaa viikolla. Ja mä kun olen kovasti intoutunut tämmöiseen soveltavaan matematiikkaan ja matikan näkymiseen ihan arkielämässä, niin valitsin tosiaan aiheeksi tämän instafilterien tekemisen matikalle, miten se niihin liittyy. Ja ihan nopeasti mainitsen tässä, että mulla on semmoinen tausta, että mä oon ollut teollisuudessa töissä myös väittelyn jälkeen, menin lääketieteellisen tekniikan teollisuuteen, siellä monta vuotta röntgenlaitteita kehitin, ja se on sitten jättänyt tähän akateemiseen työhön semmoisen niin kuin loistavan lisäyksen, että sitten muistaa pitää esille niitä matematiikan käytännön tarpeita tutkimuksessa. Ja tosiaan tähän tuli jo mainittua tämä mun YouTube-kanava, tervetuloa katsomaan hauskoja, ainakin mun mielestä tosi hauskoja tiedevideoita. Ja tosiaan tämmöinen kirjakin tuli tuossa 1,5 vuotta sitten, että jos matikka innostaa. No niin, eli päivän aihe siis, Instagram-filterit, niin kuin varmasti moni teistä tietää, ellei kaikki, niin Instassahan voi ottaa kuvan sisään ja sitten valita sieltä semmoisista erilaisista mahdollisuuksista, että se muokkaa sen kuvan erinäköiseksi. Tässä nyt on tämmöinen Lo-Fi-niminen filteri. Ja tuossa on sitten samasta kuvasta tehty gingham-filtteröity versio. Ja tämän luennon aiheena oikeastaan on se, että tämmöinen digitaalisen valokuvan muokkaus on pelkkää matematiikkaa. Ja mä näytän teille, miten nämä tämmöiset filterit tehdään, ainakin suurin piirtein, ja koitan voimaannuttaa kaikkia. Tämä on tämmöistä nykyajan digimaailman askartelua, että voi itse tehdä kuville muokkailua semmoisia kuin itse haluaa, että se on sellainen digitaalinen harrastus, täynnä matematiikkaa. No joo, aloitetaan hei siitä, että tämä digitaalisen kuvan rakenne, mikä se oikeastaan on tämä digitaalinen kuva tuolla älypuhelimen tai tietokoneen syövereissä, ja sitä varten sukelletaan syvemmälle tuonne kuvaan, otetaan tuosta osa tästä kuvasta esiin,
näette, että siellä alkaa tulla pikseleitä esiin, eli tämmöisiä kuva-alkioita, neliön muotoisia alueita, joissa on pelkästään yhtä väriä. Et digikuva on sellainen, että näitä pikseleitä pienempiä yksityiskohtia siellä ei lainkaan ole, vaan nämä on ne kaikkein pienimmät yksityiskohdat, nämä pikselit. Ja tärkeä tekninen asia nyt tässä on se, että nämä värit, mitä näissä pikseleissä on, ne on koodattu tällaisilla luvuilla, kolmella luvulla kussakin pikselissä. R, G ja B tulee englannin sanoista red, green ja blue, eli tässä on niin kuin ihmisen näköjärjestelmään sopivaksi tehty tämä systeemi, että tässä on kolme värikanavaa. Ja mitä nämä värikanavat nyt sitten oikein on? Nyt esimerkiksi tuossa pikselissä, jonka on verkannut X:llä, niin siinä on punaista 199, vihreätä 238 ja sinistä 255. Tässä on semmoinen, että tuo 255 on maksimi, suurin mahdollinen luku. Se tulee siitä, kun tämmöinen JPEG-kuva on 8-bittinen, eli siellä on 2^8 mahdollista arvoa näille luvuille. 2^8 on 256, mutta kun nolla on mukana, niin ne on 0-255 nämä luvut. Eli tässä vaalean sinisessä pikselissä on sinistä niin paljon kuin ikinä mahdollista, eli täydet 255. Jos noi R ja Gkin olisi 255, sitten se olisi valkoinen, mutta ne R ja G on vähemmän kuin 255, niin siihen tulee sitten tuommoinen sinertävä sävy. Ja otetaan toinenkin pikseli, vaikka tuo tumman punainen tuosta. Nähdään, että siellä taas ei ole sinistä ollenkaan, peräti nolla on B. Vihreätä eli G:täkin on vaan 6, se nyt on ihan älyttömän vähän, kun kuitenkin 255 olisi se maksimi, ja punaista nyt on sitten eniten kuitenkin 81, ja nythän jos nuo kaikki luvut olisi nollia, niin toi olisi musta pikseli, eli punaista siellä nyt sitten kuitenkin on, mutta nuo luvut on sen verran pieniä, että se on noin tumma sitten se pikseli väriltä. Tämmöinen numerologiikka siellä vallitsee tuolla pikselien värien esittämisessä Tietsikassa taikka älypuhelimessa. Tähän mä tein vielä tämmöisen ihan keinotekoisen, tämmöiset valitsin ihan keinotekoisesti värit näyttämään vielä vähän tarkemmin, että miten nämä värimaailmat oikein menee. Eli tässä nyt on, tässä on tämmöinen punainen tummeneva tämmöinen gradientti ja vihreä tummeneva ja sininen tummeneva ja sitten on harmaa sävyjä tässä rivissä. Ja tästä nyt näkee, että vaikka ihan kaikkein kirkkain punainen pikseli on sellainen, että siellä on 255, eli täydet punaista. Tässä mustavalkoesityksessä näkyy, että valkoinen on niin kuin isoin mahdollinen. Vihreätä siinä on nolla ja sinistä siinä on nolla. Eli kirkkaan punainen on 255, nolla ja nolla. Ja vastaavasti kirkkaan vihreä nyt vaikka on, että siinä on nolla punaista, täydet vihreätä ja nolla sinistä. Ja se kannattaa myös muistaa, että harmaa sävyt valkoisesta mustaa ja kaikki siltä väliltä harmaat on sellaisia, että niissä on sama luku joka värikanavassa. Esimerkiksi tämmöinen vaaleahkon harmaa tämä, niin se on semmoinen, että siinä on 128, 128 ja 128. Että tämmöinen on tämä, miten näitä värejä tuolla esitetään. Ja nythän kun me halutaan muokata valokuvaa erinäköiseksi, ja nähtiin juuri, että se valokuva koostuu luvuista. Niin se valokuvan muokkaaminen erinäköiseksi tarkoittaa sitä, että meidän täytyy näitä lukuja jollain tavalla muuttaa. Ja lukujen muokkaaminenhan tehdään tietenkin matematiikalla. Lukujen taidehan on matematiikka. Näin se vaan menee. Ja lähdetään katsoa vähän, että millaisia asioita voidaan tehdä. Neliöjuuri on tärkeässä osassa kuvan käsittelyssä, ja käydään se nyt tässä erikseen läpi, että mitä tämä neliöjuuri näille luvuille tekee. Nyt ihan muistiksi, tämä on varmaan teille kaikille tuttua, mutta esimerkiksi neliöjuuri 9 on 3, koska 3^2 on 9. Vastaavasti tässä on muutama muu esimerkki. Olette varmaankin näihin törmännyt näihin neliöjuuriin kouluopinnoissa. Ja nyt kun minulla on tässä tämmöisiä esimerkkejä nyt, 0, 1, 2, 3, 4 ja 5 tulee neliöjuurena, niin voidaan piirtää pikkusen näkyviin neliöjuurifunktiota jo. Eli tähän mä laitoin nyt näkyviin noi äskeiset pisteet, mitkä mä laskin. Erilaisten lukujen neliöjuuria on siinä. Esimerkiksi tässä nyt tuo 9 neliöjuuri on tossa noin, se on 3. Neliöjuurifunktio näyttää vähän tämmöiseltä.
Nyt kun ne luvut menee kuitenkin 255 asti, niin me tarvitaan nelijuuria vähän pidemmällekin asti. Ja nyt mä oon tässä laskenut vähän lisää näitä nelijuuria, mutta niin, että aina tulokseksi tulee kokonaisluku. Mä oon tässä ottanut tämmöisiä toisia potensseja, että aina tuonne 225 asti. Ja ne, jos vielä laitetaan tuohon graafiin näkyviin, niin tulee tuommoinen mahdollisesti ihan tutunkin näköinen nelijuurifunktio näkyviin. Mutta tässä nyt on vain näitä kokonaislukumalleja. Mitenkäs, jos me haluttaisiin ottaa nelijuuri jostakin, joka on 36 ja 49 välissä, vaikka 40. No, ehkäpä teille on tuttua sekin, että kyllä se nelijuuri on mahdollista tuostakin laskea. Se vaan nyt ei ole mikään tasaluku, vaan se on mahdollisesti jopa äärettömän pitkä desimaalikehitelmä, mutta ei se mitään. Kyllä me pärjätään tämmöisten desimaalikehitelmienkin kanssa, koska tietokoneella tai älypuhelimella tätä hommaa tehdään. Niin näin mä saan piirrettyä nyt itse asiassa nelijuurifunktion tuonne kaikkiin mahdollisiin, eikä pelkästään noihin, mistä sattuu tulemaan kokonaislukuja tulokseksi. Ja miksi mä tämän nelijuurifunktion tähän nyt otin? En tiedä, oletteko nähnyt tämmöistä koskaan. Tämä on tämmöinen Photoshopissa kurvestyökalu ja muissakin, ties missä, gimpeissä ja mitä nyt kuvankäsittelyjä on, siellä on usein tämmöinen työkalu. Ja siltä varalta, että tämä ei ole tuttu, niin mä näytän teille täällä Photoshopissa, että miltä toi näyttää. Eli tämä on nyt vähän niin kuin funktio. Funktio on tässä, ajatellaan niin, että täältä menee niin kuin tummasta vaaleaan sävyt täällä X-akselilla, ja sitten täällä tummasta vaaleaan myös täällä Y-akselilla. Ja nyt tästä voi napata kiinni, tälleen kuva vaalentuu, koska nyt huomaatte, että tässäkin tämmöinen tumma sävy, vaikka sanotaan vaikka toi, tuommoinen neljännes tumma tossa, se ei nyt menekään tässä funktiossa tänne itselleen samalle sävylle takaisin tuloskuvassa, vaan paljon vaaleammaksi sävyksi. Huomaatte, että tämmöinen neljännes tumman harmaa tuossa kuvautuukin suorastaan tuonne keskiharmaan tienoille. Ja keskiharmaa, joka on tässä, se kuvautuu tänne aivan siis valtavan vaaleeksi, lähes valkoiseksi. Toisaalta, jos me vedänkin tämän kurven tänne puolelle, nyt tämä taas hirveästi tummentaa kuvaa. Esimerkiksi täällä kaikki nämä sävyt tuolla kuvautuu hyvinkin tummiksi sävyiksi, ja kaikki oikeastaan tummenee tuolla kuvassa. Ja niin kuin näitte äsken, niin se neliöjuurifunktion kuvaaja on pikkusen tämän näköinen, niin tämän takia oikeastaan neliöjuuri on sellainen asia, joka vaalentaa kuvaa. Ja ihan vastaavasti, jos on potenssiin 2, muistatte varmaan ihanan polynomin x-potenssiin 2. Se näyttää vähän tämmöiseltä. Nyt x-potenssiin 2 onkin semmoinen, joka tummentaa kuvaa. Ja itse asiassa, jos joskus katsotte jonkun vaikka television tai dataprojektorin kaukosäädintä, tai sieltä menuista menette kattoon, siinä on semmoinen asia kuin gamma. Ja se tarkoittaa just tätä, se gamma-korjaus. Gamma on se potenssi, mihin me laitetaan tämä kuvaa muokkaava funktio. Tässä on nyt esimerkiksi gamma on 2, koska tämä on x-potenssiin 2. Sitten tässä olisi gamma olisi 1, x-potenssiin 1, joka ei muuta mitään. Ja täällä taas tämä neliöjuuri, niin kuin ehkä muistatte, tai jos ette, niin painakaa mieleen, että neliöjuuri on sama asia kuin x-potenssiin puolikas. Ei tässä tavallaan niin kuin mennään, että tässä on puolikas, sitten valutaan tänne, tuossa on 1 ja tuossa on 2 ja tuolla on varmaan sitten 3. Ja jos tuossa on, puolikas, niin sitten 1/4 on varmaan tuolla ja näin. Että tässä tämä kuvan tummentaminen ja vaalentaminen käytellä gammakorjauksella tällä tavalla. Erittäin hyödyllinen työkalu, jota kohta käytetään tuossa omassa koodauksessakin. Ja hei sinne chatti, jos tämä herättää kysymyksiä tämä missään kohdassa, niin laittakaa chattiin kysymystä, sieltä Saara lupas poimia niitä kysyttäväksi, että saa laittaa milloin vaan chattiin kysymyksiä. No niin, tässä oli siis nelijuuri, eli potenssiin puoli, ja täältä näyttää nelijuuri. Esimerkiksi tässä nyt on kuva, joka on liian tumma. No, otetaan kaikista sen kuvan luvuista nelijuuri. Haha, se vaalenee. Ja itse asiassa tähän väliin, mä oon ihan varma, että joku teistä ajattelee, ehkä ei uskalla kysyä. Tässä kohdassa aina joku kysyy, miten niin vaalenee,
jos 255 oli se kaikkein vaalein, ja tässä nähdään, että neliöjuurihan on jotain tämmöistä 16 tai jotain tällaista, eikö se nyt ole kauhean tumma sävy? Kyllä, näin on. Eli tämä neliöjuuren ottaminen pitää ajatella joko niin, että tämän neliöjuuren ottamisen jälkeen suurin mahdollinen lukukuvassa ei olekaan enää 255, vaan neliöjuuri 255. Tai toinen tapa, jota mä itse suosin, on se, että heti kun sitä kuvaa ruvetaan käsittelemään aivan ensimmäiseksi, jaetaan se kuva, kaikki kuvassa olevat luvut, aivan kaikki jaetaan 255, jolloin ne kuvan sävyt asettuukin nollan ja ykkösen väliin. Niin silloin kaikki potenssiin korotukset myöskin päätyy nollan ja ykkösen väliin. Että siinä mielessä pitää ajatella tämä vaalentuminen, että ennen kuin nyt kukaan ehti edes kysyä, niin näin. Eli tästä neliöjuuri. Sitten tässä on liian tumma kuva vanhasta kirkkopuistosta Helsingissä. Aivan liian tumma. Otetaan neliöjuuri. Haha! Kuva vaalenee. Tässä pyörii lapsukaisia. Temppeliäkin on kirkon vieressä. Kuva on aivan liian tumma ja aivan viheliäistä, mutta ei se mitään. Otetaan neliöjuuri. Kuva vaalenee. Ja vielä tällainen myöskin temppeliäkin Helsingistä ja kirsiaan kukka. Kuva liian tumma. Otetaan neliöjuuri. Johan paranee. Näin, kannattaa pitää mielessä, neliöjuuri vaalentaa kuvaa. Ja nyt sitten päästään tähän esitelmän askarteluosuuteen. Tässä näette nyt vasemmalla Instagramin lo-fi-filterin läpi vetästyn kuvan, ja oikealla on nyt mun oma näkemys, millainen se mahdollisesti voisi olla itse tehty. Tässä taas on sitten gingham-filteri tuossa vasemmalla, ja oikealla puolella itse tehty vale gingham. Mä näytän teille, miten nämä tehdään. Mä käytän itse tämmöistä softaa kuin MATLAB. Tämä on tämmöinen soveltavien matemaatikkojen ammattifirma. Softa. Tätä käytetään paljon. Ja tiedän, että sitä ei ole kaikkialla muuten käytössä, mutta se, mitä mä tässä teen, sen pystyy tekemään esimerkiksi Octave-ohjelmalla, joka on ilmainen, tai sitten eipä se kovin kummonen juttu, vaikka Pythonilla kirjoittaa näitä samoja. Tämä on hyvin yksinkertaista koodausta, mitä mä teen, ja myöskin internet on täynnä semmoisia sanakirjasivuja, missä Pythonin ja MATLABin välillä käännetään. Mutta kuten näette kohta, tässä ei tapahdu mitään kovin niin kuin matemaattisesti monimutkaista. No ensinnäkin mä otan tuosta nyt tänne digitaaliseen työskentelytilaan tuon kuvan sisään, ja katsotaan, mikä mun kuvan nimi nyt oikein olikaan. Tuossa on toi mun fotosamu.png. Noin, luetaan kuva tänne. Näin, nyt meillä on toi im. Ja sitten on semmoinen juttu, että ihan teknisistä syistä tämmöiset PNG ja JPEG 8-bittiset kuvat, kun ne lukee sisään, ne on kokonaislukumuuttujia. Ja sitä me ei haluta, vaan me halutaan tehdä kaikenlaisia laskutoimituksia, neliöjuuria sun muita, niiden täytyy olla liukulukuja. Eli tässä kohtaa heti vaihdetaan kokonaisluvuista liukuluvuiksi, tämmöinen tekninen pikku juttu tuossa. Ja sitten, kuten sanoin, jaetaan 255, että kuvan kaikki luvut siirtyvät välille nollasta ykköseen. Näin on nyt tehty, ja laitetaan tuohon huvin vuoksi vielä tämmöinen katselukohta. Mä luon graafisen ikkunan ja laitetaan siihen imshow. Ja tässä kohtaa mun täytyy nyt jälleen, mikä ikinä meillä kuva onkaan, joka on nolla ja ykkösen välillä lukuarvoiltaan liukulukuina, mun täytyy nyt kertoa sitä tuolla 255, ja sen jälkeen muuttaa se taas 8-bittisiksi kokonaisluvuiksi tuohon kuvan näyttämistä varten. Mä ajan nyt tämän tästä. Näin, nyt ensinnäkin nähdään, että onnistuin tämän kuvan ottamaan tänne MATLAB-softaan sisään, ja osaan nyt tässä myös näyttää sen. Mutta nyt se pitäisi tietysti filtteröidä, sitähän tässä ollaan tekemässä. Ja katsotaan vielä, mikä meidän tavoite oli. Mä otan uudestaan tämän nyt esiin tähän tämän kalvon. Mitäs tämä lo-fi, itse asiassa katsotaan toi, missä näkyy vierekkäin toi lo-fi ja alkuperäinen täällä. Mulla oli alussa se jossakin tässä näin.
No niin, eli nyt vasemmalla alkuperäinen, oikealla filtteröityt. Yritetään matkia, mitä tässä tapahtuu. Mitäs tässä nyt oikein tapahtuu? Ensinnäkin tummat alueet, niin kuin vaikka tässä kohdassa, muuttuu hyvin mustaksi. Samoin täällä alueella muuttuu hyvin mustaksi, ja tuolla ylhäällä, tuolla pylväässä, nekin muuttuu tuolle, että tummat alueet, ja samoin toi katto tuolla alla, se vetäisee melkein kokonaan mustaksi. Eli semmoisia hyvin tummia sävyjä vedetään tiukasti vielä mustemmaksi. Valkoiset alueet, niin kuin tuossa toi poski vaikka, ja tuolla toi kaide, ne on hyvin vaaleita. Niin kuin vaaleat alueet vedetään vielä tolleen räikeämmän vaaleiksi. Tämmöinen niin kuin pääasiallinen vaikutus on tällä low-fi-filterillä äkkiä katsottu. No, miten me saataisiin tämmöinen nyt sitten matkittua tuolla matematiikan keinoin? No, ensinnäkin siis tummennetaan mustia alueita, tai no, tummia alueita vielä tummemmaksi. Me halutaan siis itse asiassa muuttaa tummat sävyt ihan mustaksi. Ja tehdään se tällä tavalla, että otetaan tuosta, mä sanon vaikka, että im2 on im-miinus vaikka 0,3. No nythän meillä kävi sillä tavalla, että tuossa kuvassa ne oli 0 ja 1 välillä ne pikseliarvot, mutta tämän vähennyksen jälkeen siellä pienimmät on miinus 0,3 ja isoimmat pikseliarvot on 0,7. Nyt tehdään tämmöinen juttu, että ne paikat, missä toi im2 on pienempää kuin 0, niin ne laitetaan nollaksi. Eli nyt kaikki, mikä oli siellä negatiiviselle puolelle mennyttä, muuttuu täysin mustaksi. Ja nyt vielä sitten nythän on sillä tavalla, että meidän kuvan pikseliarvot on nyt tämän rivin jälkeen jo -0,3 ja plus 0,7 välissä. Tämän operaation jälkeen pikseliarvot on 0 ja 0,7 välissä, mutta me halutaan, että ne on 0 ja 1 välissä. Eli laitetaan tuosta vielä tälle, mä annan tuolle nimeksi nyt vaikka kynnysarvo tuolle 0,3. Noin. Pannaankin tuohon tuolleen kynnys. Ja nyt me tiedetään, että tuon kuvan pikseliarvot on maksimissaan 1 - kynnys. Mutta me halutaan, että se olisi maksimissaan 1. Eli tehdään vielä tämmöinen juttu, että jaetaan toi kuva 1 - kynnyksellä. Näin. Niin tämän operaation jälkeen kuvan pikseliarvot on taas 0-1. Tehdään itse asiassa, että mä otan vielä hetkeksi tämän kommentoin pois. Mä unohdin. Katsotaan ensin, mitä tapahtuu pelkään tämän jälkeen. Toi mustien alueiden tummennus. Että im2. Tämä laitetaan tuohon vierekkäin noin. Laitankin vierekkäin noin. Alkuperäinen ja muokattu pannaan tuohon vierekkäin näkyviin. Näin, niin nyt huomaatte, että okei, mä olen tummentanut nyt tummimpia alueita, se on aivan selvä asia, mutta tässä kuvassa ei ole enää missään valkoista ollenkaan, koska täällä kuvassa nyt se maksimiarvo oli 0,7 eikä 1 niin kuin täällä. Eli korjataan siis se, tämä oli minkä mä nyt tuossa laitoin, että jaetaan tuolla 1 - kynnyksellä, näin, jälleen saadaan kuvan maksimiarvo valkoiseksi. Nyt huomaatte, että okei, ihan kiva, täällä on nyt ihan valkoisiakin pisteitä, jossain tuolla ainakin saatiin niin kuin vaaleiksi, mutta nyt sen lisäksi, että osa sävyistä muuttui täysin mustaa, niin koko kuva on tummentunut aika tavalla, eikä se nyt ihan, se on liian tumma, ei se ole se low-fi-filtteri tollainen. Ja nyt me teemme sitten vielä sen niin sanotun gamma-korjauksen, gamma-korjaus, mistä äsken puhuin siellä Photoshopin puolella, eli korotetaan tämä potenssiin 0,5, tai pannaan 0,5, eli toisin sanoen otan neliöjuuren kaikista luvuista, mitkä tuolla on, ja katsotaan, miltä tämä nyt näyttää. Noin.
Siinä on nyt meikäläisen lo-fi filtteri. Matkin sitä Instagramista nyt voidaan tehdä vielä sillä tavalla, että otetaan, kun mulla nyt tuossa on se lo-fi olemassa tuossa myös, niin otetaan sekin vielä tuonne ruutuun ja verrataan sitä. Noin, ja laitetaan se tänne vielä kolmoseksi näkyviin vielä tuonne viimeiseen kuvaan. Mikä sitä nimi oli, se oli tuo, ja siinä ei tarvitsekaan nyt mitään U-interiä, kun se on valmiiksi tota kokonaislukumuodossa. No niin, siinä näette nyt, tota noin, eli tässä on alkuperäinen kuva. Tässä on itse tehty lo-fi instafiltteri, askarteltu filtteri, ja tässä on Instagramin oikea filtteri. Näin. Eli aika lähellä, ei se nyt ihan sama ole, mutta sinne päin kuitenkin. Ja tässä kohtaa korostaisin, että katsokaa, mitä tässä nyt kaikkea tapahtui. Tässä mä jaoin kuvan välille 0,1, että mä en oikeastaan muuttanut sitä mitenkään, ainoastaan vaan skaalasin sen välille 0,1. Tässä tapahtuu vähennyslasku, maksimiarvon otto, jakolasku, neliöjuuri. Eli yläkoulun matematiikkaa korkeintaan kaikki. Osa oli alakoulun matematiikkaa, osa yläkoulun. Ja tämä mun koodi, tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 riviä koodia. Ja saatiin tuommoinen harrastajan instafiltteri tehtyä. Näin. Ja nyt sitten kokeillaanpas myös sitä Ginghamia. Meillä oli siis, Gingham-filtteri oli siis tämän näköinen. Ja katsotaan, mitä siellä nyt sitten tapahtuu. Täällä on ensimmäinen huomio on se, että tässä kuvassa ei ole missään mustaa, eikä tässä ole missään valkoista. Kaikkein vaalein kohta on vähän harmaa, ja kaikkein tumminkin kohta on vaan tumman harmaa. Täällä ei ole mustaa ollenkaan. Vaikkakin täällä on tapahtunut vastaavaa tuommoista tummien alueiden, ne on vähän niin kuin samaa tumman harmaata kaikki, mutta mikään ei ole mustaa. Ja tämmöinen mun valokuvallinen analyysi tästä ensin on se, että minimi ei ole nollassa ja maksimi ei ole ykkösessä, ja sitten tummia sävyjä on vähän puristettu kasaan. Ja tehdäänpäs tämä nyt perässä sitten MATLABin keinoin. Mä tallennan nyt tämän saman, mikä äsken tehtiin, mutta nyt mä annan sen nimeksi oma Gingham, näin. Ja otetaan tuostakin sisään nyt sitten Gingham sinne vertailuksi. Gingham, ja tänne laitetaan kanssa Gingham. Näin, ja nyt katsotaan, mitä tällä hetkellä tässä nyt näkyy. Eli tässä nyt on vaan, nyt ei ole mitään muuta kuin, että siinä on, kuten ennenkin, siinä on alkuperäinen kuva. Tässä nyt on vielä se äskeinen lo-fi-filtteri, mikä on nyt ihan väärä, sitä pitää korjata. Ja tässä nyt näkyy se, mihin pyritään, eli tämä Gingham tässä oikealla. Ja katsotaan, mitä me tälle tehdään. Ja itse asiassa mä haluan pitää tämän tummien sävyjen käsittelyn ennallaan, koska siellä ne tummat sävyt oli puristunut samalla tavalla kasaan kuin lo-fi-filterissä. Et itse asiassa tämä pidetään samana. Mutta sitten mä vielä hetkeksi tuosta kommentoin noi pois. Ja kuten sanottu, siellä lopputuloksessa ei ole ollenkaan mustaa missään, joten se mikä on mustaa, sen tilalle pitää panna jotain vaaleampaa. Eli nollasta meidän täytyy nostaa ylöspäin. Ja pannaan tuohon, annetaan tuon nimeksi. Noin, sitten poistetaan. Poistetaan kaikki musta kuvasta ja tehdään se nyt sillä tavalla, että otetaan tuohon nyt sitten kynnys kakkonen. Se voi olla vaikka 0,1. Ja nyt laitetaankin sille, että im2 on im2
plus kynnys 2. Eli pluslaskulla hoidetaan tämä. Ja nyt tällä hetkellä tilanne on se, että minimiarvo on 0,1, eli mikään ei ole mustaa, mutta maksimiarvo on 1,1, mikä on liian korkealla. Mä täytyy jakaa se pois. Täytyy vielä tuohon laittaa, että IM2 on IM2 jaettuna 1 plus kynnys kakkosella. Noin. Pannaan tuohon, normalisoidaan. Maksimi 1 on sama asia tuossa, mutta eri päin kuin aikaisemmin. Näin. Katsotaan, miltä tämä nyt näyttää. No nyt me ollaan saavutettu tummien alueiden puristaminen kasaan, ja sitten me on saavutettu, että mitään mustaa täällä kuvassa ei ole, mutta tämähän on kauhean paljon tummempi kuin tämä meidän tavoite nyt vielä, eli jotain täytyy tehdä, plus että me ei halua, täällä periaatteessa on jotain valkoista vielä, jotkut, me ei haluta, että mikään menisi ihan valkoiseen. Eli nyt tehdään sillä tavalla, että voidaan tehdä vaikka silleen, että tehdään nyt toi gammakorjaus vaikka tässä. Nyt kaikki vaalenee. Nyt kaikki on hirmu vaaleeta. Ja sitten me halutaan vielä, että missään ei ole ihan valkoista. Sekin halutaan pois. Nyt nämä kynnykset ei ole kyllä ihan. Laitetaan tuohon vielä loppuun vielä. Poistetaan. Poistetaan valkoiset, niin IM2 on vielä IM2 jaettuna 1,2 vaikka. Katsotaan, minkä näköinen siitä nyt tulee. Se on vähän tuommoisen tuhnusen näköinen tämä kuva. Onko ehkä vähän liian tiukasti noita tummia? Ehkä tämä ykköskynnys on ehkä vähän liikaa. Katsotaan, miten tuosta kävisi, ja pannaan tuosta vielä vähän runsaammin vaaleutta. Joo, ei siellä ole vähän kuin liian vaaleiksi mustia, ei saa ihan noin pahasti nostaa mustia. Ehkä toi on liikaa kuitenkin. Ja sitten katsotaan, jos tuohon pannaan vähän enemmän. Se ei ollutkaan hyvä. Vähän vähemmän. Noin, ja jos tuossa olisi kuitenkin. Mites päin toi vaikuttaa? Kummallista. Mitähän tässä nyt oikein tapahtuu? Tuo menee vielä vaaleammaksi. Ehkä tuo pitää olla kuitenkin. No ja sitten tuosta vähän vähemmän vielä. No joo, koska se nyt olla vähän niin kuin sinne päin. Pitäisikö toi vielä olla? Noin. No, se nyt on tämmöinen pika gingham, ei se nyt ihan sama ole, mutta ehkä vähän samanlaista efektiä kuitenkin, että mitään valkoista siellä ei ole ja tummia on vähän niin kuin nostettu irti. Täytyy nyt jättää teille sitten omaan askarteluun, että miten tuon lopun saisi mahdollisimman oikean näköiseksi. Ja sehän on sanottava, että eihän noista, toihan on tietenkin iso firma, missä on paljon porukkaa töissä ja ne tekee hienoja epäliinaisia filtreitä, että ei sitä varmaankaan pystyy ihan täysin niin kuin takaperin selvittämään, että mitä siellä tapahtuu, mutta jos nyt sinne päin sen saa. Ja nythän on mahdollista tietysti, kun saa haltuun näitä matemaattisia menetelmiä, niin voi tehdä ihan omaankin filterin. Tässä on esimerkiksi mun oma pikku filteri, joka innoitti mun aikoinaan, paljon olin pimiössä tekemässä mustavalkokuvia 80-luvulla, 90-luvulla, ja siellä erilaisia hassuja tekniikoita kokein. Tämmöinen tuli siellä mieleen, että jos tässä nyt on tämmöinen esimerkiksi Pekingistä otettu kuva, ja tässä on se mun filtteri. Niin kuin huomaatte, että se
mustia kohtia tosi voimakkaasti niin kuin korostaa, mutta pitää tuon yleisvaloisuuden kuitenkin suunnilleen samana, mutta tavallaan tuommoisten niin kuin ääriviivojen ja mustien alueiden voimista. Ja tässä on tuollainen muotokuvatyyppinen ja siihen tämmöinen, ehkä jos olette Anton Corbijnin hollantilaisen valokuva- ja rokkikuvia nähnyt, niin silloin tämmöinen tyyli, missä tämmöisiä todella voimakkaita mustia ilmestyy. Se on itse asiassa litiumkehitteellä saatu efekti, jolla aikoinaan testaan itsekin laboratoriossa, mutta nyt sitten on tullut mieleen, että mitä jos digitaalisesti tavoittelisi samanlaista voimallista efektiä. Ja itse asiassa tähän loppuun sitten vielä näin niin kuin kouluihin ehdotuksena, että sen lisäksi sitä voi tälleen askarrella omia filtreitä, niin tämmöisenä pikkuvalokuvahenkisenä projektina nostasin tämmöisen, mikä vuosi sitten kokeiltiin tuolla Maunulassa harppifestivaaleilla, että otettiin oppilaita, vähän toista kymmentä oppilasta, ja laitettiin kamera jalustalle, otettiin kuvia, missä oppilaat meni sitten eri kohtiin tuolla kuvassa satunnaisesti kuviin. Näitä otettiin 30 kuvaa, ja tässä näette kaikkien niiden kuvien keskiarvon. Eli tavallaan otettiin jokaisessa pikselissä, minkä näette tässä, niin se pikseliarvo, se luku, mikä se pikseli, tai ne RG ja B-luvut siellä pikselissä, on kaikkien niiden 30 kuvan yli otettu keskiarvo, jolloin tulee vähän tämmöinen haamumainen kuva, että siellä näitä siluetteja ja näkyy täällä oppilaita. Mutta jos me otetaankin mediaani eikä keskiarvo, niin kuva on tällainen. Kaikki ihmiset katoaa siitä. Että tässä on tällainenkin matematiikan hyödyntämismahdollisuus, että jos vaikka haluaa kuvaan, sanotaan vaikka Helsingin rautatieasemasta, missä aina kävelee ihmisiä ympärillä, mutta haluaisi semmoisen arkkitehtonisen kuvan, missä on vaan se rakennus, niin mediaani auttaa siihen vaan kamerajalustalle ja ottaa vaikka 100 kuvaa, antaa ihmisten mennä niin kuin ne menee. Ja sitten kun kuvat on otettu, niin sitten vetäisee mediaanin niistä pikseliarvoista, niin kuvassa näkyykin sitten pelkkä toi rakennus. No jes, semmoinen oli mun kuvakertomus tänään. Pienenä mainostuksena toivotan kaikki tervetulleeksi lukion jälkeen meille Kumpulaan opiskelemaan matikkaa ja luonnontieteitä. Meillä on yksi universumin parhaista luonnontiedekeskuksista Kumpulassa. Jees. Kiitoksia paljon ja nyt mielelläni vastaan kysymyksiin tai tehdään lisää kokeiluja kuvapikseleillä, jos semmoisia toivotaan. Joo, kiitoksia Samuli. Voin kompata tuota. Itsekin olen Kumpulasta ja mahtava paikka opiskella ja tehdä töitä. Vielä ei ole chattiin ilmaantunut kysymyksiä. Kerkeitte sinne vielä sellaisia naputella tässä vielä muutama minuuttia aikaa. Mä voisin kysyä ihan semmoisen, että nyt kun tässä oli näitä alakoulun ja ehkä vähän yläkoulun matikkaa käyttäviä filtereitä ja muita, niin mitäs kaikkea niille kuville sit voi tehdä, jos vaikka olisi lukiomatikka ja vaikka korkeampaakin matikkaa vielä sitten käytössä, että minkälaisia asioita sitten voisi tehdä kuville? No yksän hauska, mitä pystyy tekemään, on kuvien niin kuin pakkaaminen pieneen tilaan, että käyttämällä esimerkiksi vaikka aallokkeita, esimerkiksi tämmöisiä Ingrid Dobeschin keksimiä aallokkeita. Ingrid Dobeschihan on hiilikaivosinsinöörin tytär Belgiasta, joka on nykyään yksi maailman tunnetuimmista matemaatikoista. Ja Ingrid kehitti tämmöisen muunnoksen, jolla kuva voi jakaa erilaisiin pieniin osiin. Sitten voi tehdä niin, että niistä osasista, jos se kuva ei sisälläkään kovin paljon tiettyjä osasia, ne voi kaikki jättää pois. Ja sen jälkeen se kuvan tiedosto koko hirvittävästi pienenee, käyttää niitä osia, jotka siihen kuuluu. Olisiko mulla siitä? Sitten mulla on toinen esimerkki voisi olla vaikka, tässä on Jussi, ja Jussille tein huvikseni tämmöisen TGV-filterin, joka, jos näette, niin tuossa toi iho siloutuu valtavasti, vaikka rillit esimerkiksi ei siloudu. Tuossa on vielä tarkempi kohta tästä silmälasin kohdalta, että toi iho muuttuu tuommoiseksi täysin sileeksi, mutta noi silmälasin terävät reunat kuitenkin pysyy terävinä. Että näillä mun oman tutkimusalan inversio-ongelmien menetelmillä pystyy tekemään tämmöisiä temppuja. Tämä on täysin automaattinen siis.
tämä vaan päästään tämä filtteri irti ja se tekee tämmöisiä. Tietenkin olette nähneet paljon tämmöisiä varmastikin älypuhelimissa ja muissa vehkeissä, missä tämmöisiä käsittelyjä voi tehdä. Mutta nyt sitten kun meillä opiskelee matematiikkaa, niin siinä sitten myös näkyy, että miten ne tehdään. Tämmöinenkin sovellus on harmoniselle kuvanpaikkaukselle. Siinä saa ihon epätäydellisyyksiä poistettua. Tietenkin nämä täytyy aina muistaa, että onko se nyt niin tarpeen nyt poistella niitä epätäydellisyyksiä ihmisistä, mutta että ainakin ehkä se on hyvä tietää, että miten se tehdään. Ja sitten näitä poistomenetelmiä on muunkinlaisia. Tässä jos haluaa, esimerkiksi minulla on tämmöinen itämainen taisteluelokuva tekeillä, mistä myös merenelävät ottelee ilmassa, mutta nämä narut pitäisi saada pois näkyvistä, niin tässä nyt on yhdellä menetelmällä poistettu narut. Vieläkään ymmärrän, nyt sen saa näköjään. Joo, Heli Virtanen teki hienon koodin tuohon, ja sitten voi käyttää toistakin menetelmää. Carola Schönlieb tuolta Cambridgeista on kehittänyt tämmöisen toisenlaisen menetelmän, saa vähän ehkä paremmin noi pois. Tuossa näette, että esimerkiksi tässä nämä näkyy aika paljon, mutta sitten kun käyttää toista menetelmää, niin sitten tulee paljon parempi toi narujen poisto, ja sitten tämä taistelukohtaus on vähän sit luontevampi, kun ei näy noin narut. Esimerkiksi tämmöisiä. Kiitos, olipas tosi kiva seurailla varsinkin ihan livenä tapahtuvaa koodaamista, että miten se kuva oikein siinä muokkautuu. Mulla ainakin tuli vähän semmoinen, että pitäisi päästä vähän kokeilemaan, että mitä kaikkea, että jos itse panee niitä numeroita, niin ne, mitä sieltä tulee. Kyllä se on tosi kivaa puuhaa toi askartelu. Joo. Hei, kiitos tosi paljon. Samuli, sulle meillä alkaa aika tässä loppua, mutta kiitos sulle ja kiitos kaikille kuulijoille, jotka olette tässä olleet tänään mukana. Jatketaan me mahtavan matematiikan teemaviikkoa ja pidetään matematiikan lippu korkealla. Kiitos paljon ja mukavaa matematiikkaviikkoa kaikille. Kiitos. Moikka.